Helsingin Sanomat tietää kertoa, että Häkkänen Ylelle. Jos henkilö tekee töitä, hän on tervetullut tähän maahan. Uuhuhui. Oi hyvän, tekee pahaa. Tämä pysäytti. Sauli Niinistö katsoi Nelson Mandelaa ja sanoi, että tämä pysäytti. Ja mä vaan mietin, että mäkin on pysäyttänyt, kuka huono jamaa Etelä-Afrikka on mennyt. Sale tuskin tarkoitti sitä ihan niin. Sitten mä luin tämän Häkkäsen mahtavan kuuman otteen ja sekin kyllä vähän pysäytti. Varsinkin, koska nyt on vissiin ilmassa porvarihallituksen muodostumista, kun SDP pysyy tiukasti oppositiossa, niin minkälainen kompromissi maahanmuuton suhteen ollaan tehty, jos se oikeistohallitus saadaan kasaan? RKP on sitä mieltä, että Suomessa pitää tehdä Afrikka ja kokoomus on sitä mieltä, että sitä pitää tehdä Afrikka 2 kertaa nopeammin. Niin se kompromissi tämmöistä kaveritten kanssa, niin se on aika, todennäköisesti aika heikko kompromissi. Niin, mä näin jonkun kokoomusmuijan Twitterissä, joka sanoi, että no, edes etäiset EU-erohaaveet, kokoomus ei hyväksy niitä, ja rasismi, ihmisoikeudet, niin en mä oikein. Mä olin muuten sunnuntaina yksi amerikkalaisten skriimillä, kun ne oli kuullut, että Suomeen on tullut äärioikeistoon hallitus. Niin mä vähän niinku, mä näytin Tynkkysen kuvan. Ja se, niin aluksi ne ei tajunnut, että se on, että kuka se musta tyyppi on siinä. Ne vaatteet tai se halaa sitä. Mut sit mä sanon, että ei kun se on naimisissa. Tää on se nationalisti. Ja sitten se toinen oikeisto, niin se on Petteri Orpo, joka 2015-32 000. Niin tää ei oo mikään kauhea. Natsismi on aika kaukana tästä.